Saamelaiset ovat pohjoista alkuperäiskansaa, ja he ovat asuttaneet kylmää Pohjolaa ammoisista ajoista lähtien. Vanhan kolttasaamelaisen uskomuksen mukaan ukko ylijumala, sään, sadon ja ukkosen herra, iskee vasarallaan salamoita maahan. Tarina kertoo ukon asuvan täällä vaikuttavan karussa erämaassa, paikassa, jossa ukkostaa eniten koko Suomessa. Kolttasaamelaiset nimesivät tämän paikan ukon vasaran mukaan. Vätsäri. Vähän erilainen vaelluksen alku nimittäin. No ensinnäkin jälleen kerran rinkat on ihan helvetin täysi, ei meinaa mitenkään saada niinku rinkkoja alle 30 kilosiksi. Mut nyt tosiaan me joudutaan vaeltaa semmonen reilu 15 kilometriä ennen kuin päästään erämaahan. Ja se on niinku aika erikoinen tilanne. Että erämaa on vasta tuolla järven takana. Lämmin on. Kauhean soi. Eikö totuttu tämmöiseen kuumuuteen? Niin kuitenkin ajattelin, että no aika lailla samanlainen kuin Kaldaivi. No problemas, mutta sitten täällä onkin aika paljon metsikköä. Oli vähän kuullut enemmän, että metsää pitäisi olla ja kivikkoa, mutta silti tää niinku oikeastaan yllätti tosi paljon, miten niinku erilainen paikka tää kaiken kaikkiaan on Kaldaiviin verrattuna. Että siellä sä näet niinku kilometrien päähän eteen pelkkää laakeeta harjuu. Siellä täällä ehkä semmonen yksi puoliksi syöty koivu, mutta niinku periaatteessa ihan tyhjää kaikki maat. Täällä taas ei niinku näe monta kymmentä metriä eteenpäin, että niin paljon saman tien on jo niinku mäntypuuta ja kivikkoa ja nousua ja laskua vuorotelle. Ja tietyllä tapaa paljon karumpi mesta, vaikka täällä on paljon enemmän sitten luontoa ympärillä. No oli tosiaan tarkoitus kävellä vähän vielä pikkusen pidemmälle, mutta tultiin tämmöiselle aivan unelmapaikalle, mistä ollaan haaveiltu jo monta vuotta, että meillä olisi hiekkarannalla telttapaikka. Ja no, katsokaa itse minkä näköinen mesta tää on, niin päätettiin, että vedetään sitten vähän lyhyemmäksi tämän päivän kävelyt ja jäädään tähän ensimmäiseksi yöksi täällä maastossa. Ainakin näillä näkymin tosi hyvän näköinen paikka. Kyllä kelpaa. Ei paljon kävelypaine. Ensimmäinen stintti oli sit siinä ja nyt on tosiaan viime vuotta kaikki vähän peilas ja pelkäs sitä viime vuoden rasitusta. Ja tää meni kyllä tosi helposti siihen verrattuna tän kerran ensimmäinen stintti. Ja me piti mennä hetki vielä tossa pidemmälle, pari kilsaa, mutta tuli niin jäätävän siisti hiekkarantaa, että kerrankin me halutaan oikeasti niinku nauttia myös tästä niinku leirielämästä niinku todella kunnolla. Ja siitä tää ilta tulee olemaan oikeasti yhtä nautintoa. Tää on tämmönen spesiaali, me kannattiin tänne HK Blötä vähän messiin. Niin on vähän hiekkaa, mutta niin on tää rannallakin. Kohta sitä on meidän suussa. Sitten käydään vähän vispaamassa tuolla ja katsotaan, että tuleeko se tai jos sieltä tulisi vaikka vähän harjusta tai rautua tai taimesta syödessä vielä illalla pois. Odotukset on kovat. 2 harria kärsii. Tili auki.
Isolluset. Se menee tosta, heitä. Ai saakeli. Eka tälle. Tosi syvälle saa upottaa. Tämmöiseen vielä iso usko. Joo. Se oli hyvä kokoinen. Great Heronen, mikä mä oon maalannut itse. Ai ai. Harmi ei, juttu. Ei mitään, haetaan uusi. Joo. Ei oikein ollut mitään tapahtumaa. Tosi vähän käy kalaa pinnassa. Tossa on jotain pientä fisua tässä. Pyörii tässä meidän rannassa. Muuten ei oikein näkynyt mitään. Mä ajattelin, että kokeillaan semmoista, että upotetaan kevennetty tanelusikka ihan pohjaan. Kelataan sitä sieltä sitten pikkuhiljaa. Vähän pomputelle ja näin. Ja sieltä sitten ensimmäinen tärppi, ihan hyvän kokoinen harjus. Päälle 40 senttinen oli se kiinni, mutta pääsi irti just ennen haavausta. Heiteltiin vielä vähän aikaa ja käveltiin takas teltalle ja ajateltiin, että vedetään vielä iisimmin ja silloin tää nyt tässä näin ja katsellaan nuotioon ja järveä, aika kiva maisema tuolla. Ei tuule yhtään. Käydään varmaan nukkua ja huomenna ollaan sitten taas virkeänä menossa seuraavalle etappijärvelle. Ehkä sieltä tulee paremmin sit kalaa. No niin, ensimmäinen yö takana ja seuraavaksi olisi vuorossa sitten vaellus Vätsärin erämaan rajalle. Sinne on noin 5 kilometriä matkaa ja pakkaillaan tässä kamat kasaan ja lähdetään pikkuhiljaa kävelemään sinne päin. Ja alkaa pikkuhiljaa tulla sinne olo, että nyt oli vähän vielä tää ilta, että tuntui, että ei oikein ihan päässyt vielä erämaan sisään tai silleen, mutta ehkä nyt tossa kun ylitetään se raja, niin tulee sitten se lopullinen fiilis, että ollaan niinku syvällä tuntemattomassa sitten. Jäädään innolla odottamaan, miltä se näyttää se uusi paikka. Josta kummasti alkaa tulla Kalduvin ikävä. Tässä on vähän tämmönen Kalduvin tapainen 10 metrin läntti, että on enemmän sammalta. Vaan maato. Toi on tos helvetin kivikkoa, kuten tuossa näkyy tommoista ylämäkeä. Suuremmassa osaksi pelkkää kivikkoa. Todella raskas. Tää näyttää tässä kuvassa aika helpolta, mutta se on oikeesti jotain ihan muuta. Korkeudet ei ikinä oikein kameraan tuu silleen, miten ne täältä silmät näkee. Varsinkaan ihan kamera ei tuu, niin ota rinkapaino. Se yhdistettynä tähän, niin rankkaa on. Noin toisella puolella Vätsärin erämaa. Lähdetään vetää ylös. Päästään meidän tavoitteeseen nyt. Nyt hypätään Vätsäriin. No Niko! Vätsäri! Ja Pauli! Pienen markkiin. Hyvä kun hyppy tähän hävipaan. En minä lennäkään. Mäntymetsää, kivikkoa. Äskeinen pätkä kävelyä. Käveltiin varmaan vaan 5 kilometriä. Saattoi olla ehkä yksi raskaimmista pätkistä mulle henkilökohtaisesti, mitä on kävellyt elämäni aikana. Että jotenkin se, että ei näe eteensä ja jatkuvasti joutuu katsoa mihin astuu ja minkä kiven päälle uskaltaa astua, ettei se liikaha sit sun jalan alta ja kaikki tämmönen, niin jotenkin se on aika hyvin voimat. Ja tietenkin sekin, että tänä vuonna rinkka painoi 30 kiloa kun lähdettiin ja painaa edelleen, niin se varmasti kyllä tuntuu sitten kävelyn kohdalla. Tässä meillä tulee kylmäsavustettua poroa paistettuna. Ja sitten me heitetään se tonne formaggio-pastan jatkeeksi. Oli herkkuu viime vuonna, niin oletetaan, että se on tänäkin vuonna hyvä. Varmaan jos himas tekee samanlaisen satsin, niin se on ihan paska. Tää on tää erämaan ruoka.
About siinä ruoan jälkeen niin muutama heiton kävi heittämässä, niin sitten tehtiin jotain, mitä ei ole ikinä tehty porukalla aikaisemmin. Otettiin päikkärit järven rannalla, missä voi olla kalaa. Kalavesien äärellä. Kyllä, kukaan ei kalasta. Ennätyksellistä. Ihmeellistä. Edes meidän haukikuningas. Kai tässä pikkuhiljaa oikeesti koko ajan myös kasvaa sille henkisestikin. Että huomaa, että ei ole enää semmonen kiirus lähtee heti heittelemään ja heti niinku suorittamaan ylipäätään tätä vaellusta. Että tuntuu, että on enemmän aikaa nykyään. Kai taas sitä vanhentumista. Koko päivä oltu kalassa, tai koko ilta ja ei mitään. Tommosia haukia. Ei mitään ruokakalaa. Pikkusen alkaa vähän jo niinku pelottaa. Tai mitä taas voi tehdä? Toka järvi nyt missä me ollaan ja ei yhtään ruokakalaa vielä. Tiedettiin, että Nätsäri on helkkari vaikea välillä, mutta en mä nyt silti kuvitella, että näin vaikeaa. Joku meistä nyt jotain jos sais. Ei oikein tiedä mitä tehdä. Tänään ei kalaa tullut, mutta aika muuten siisti päivä kyllä ollut. Kuvataan sit senkin edestä. Uusia paikkoja. No, hienoja maista. No. Näköjään mäkäräisiä. Joo, 3 haukea saldona tänään. Ei niinku, Yhteispaino 500 grammaa maksaa. no ei niinku säväytä oikein tällä hetkellä, mutta huomenna uusi päivä, uudet kujet, uudet järvet ja kaikki on huomenna uutta. Ehdittiin vähän strategiaakin miettiä tässä jo, minne suunnataan. Selvää oli se, että lähdetään pois täältä. Tänä aamuna alkoi jo tottua vaelluksen arkeen. Erämaa oli esitellyt kauneutensa ja karuutensa, mutta luonnonvoimat eivät olleet näyttäneet vielä koko totuutta vaeltajalle. Sitten sieltä oikeastaan paineltiinkin sitten 3. leiripaikalle, joka oli
semmoisen niemenkärjen alussa. Siinä oli hienot puitteet kanssa. Hyvät hyppykivet, mistä pääsi uimaan. Ja... Sitten fiski. Kyllä. Nyt lähdetään oikeesti kalaa. Onni kääntyköön. Nyt me kunnioitetaan elämää. Eli tultiin tänne pikkusen vuoren päälle järvelle, mitä me katsottiin, että voisi olla Rautujärvi, mutta täältä paukahtikin tämmönen aika hyvän kokoinen ahven, ei ole vielä punnittu, mutta mikä siinä on jännää on se, että se napsahti tämmöiseen manterevieheiden, kuinka monen grammanen tää nyt olikaan isoimmasta päästä, niin vähän special väritykseen. Mä oon sitä yrittänyt uittaa ja saada sille kalaa ja nyt se vihdoin tuli. Ekalla heitolla seurasi ja tokalla sai se sitten iskemään kiinni. Tää taitaa päästä fileiksi ja leivitysjauhoihin uimaan ja sitten pannulle vähän juoksevaa rasvaa ja muuta kuin ääntä. Mitäs tuli? Tämmönen, ei aivan harjus, mutta tämmönen panssarikylki. Pienihän tää on, mutta safkaksi tehdään kuitenkin. Tosiaan äsken heiteltiin semmonen pari tuntia tyhjää ja vaihdoin tämmösen valkoisen jikin kehiin ja eka heitto. Kala kiinni, toinen ahven seuraa perässä. Tän näköinen veijari. Rautuu varten messiin tänne reissulle, mutta näköjään toimii ahvenelle yhtä hyvin. No kyllä me sentään tänään jotain syödään. Ei kuolla heti näyttää. Ei tarvitse nälässä elää. Nyt lähtee Irishman, me saatiin 8 ahvet tähän mennessä. Ei olla saatu kohdekaloja, mutta ne vissiin vielä odottaa meitä, mutta otetaan ne hömpsyt niille, että saadaan edes ruokaa tänään. Alkaa pasta loppuun. Apua! Kaveri! Saatiin sitä kalaa lopulta. Kaikille 4-5 filettä tulee leivitettyä ahvefilettä pannulla. Ei tää nyt ihan hukkaan mennyt tää päivä. Ei ole vieläkään tavoitekalaa vielä pannulla, mutta sanotaan, että on tää nyt helvetisti parempi kuin se, että jouduttais vetää koko ajan vaan sitä pastaa, mikä loppuu kohta kesken meiltä toi niin sanottu vararavinto, että jos ei kalaa saada, niin aina muutama pussi pastaa meillä on varuilta mukana. Ja vois olla asiat huonomminkin. Vois olla kyllä paremminkin. Näillä mennään, mitä luonto antaa. Löydettiin pahka. Näiden kolttasaamelaisten tarun mukaan, jos tämmösen pahkan ohi kun kävelee ja sä viheltelet, niin sit tulee karseen myrsky päälle. Me ei vihellellä. Semmonen päivä sit tänään. Vettä sattaa ja... Tässä meillä on aivan huikea aamupala. Tässä on niin paljon vitamiineja ja kaikkea hyvää, että tän kun vetää, niin pysyy pystyssä koko päivä. Käytiin aamulta sateessa Janin kanssa poimimassa nämä hillat ja ajateltiin, että laitetaan tähän puuron jatkeeksi nämä kaikki. Siellä on jokaisen, siellä ne kaverit vetelee ja mä en oo vielä viittynyt koskaan. Tää on tätä elämää.
Eli meillä alkaa loppua nyt tietotaito, mistä me löydetään kala. Sitten meillä on tämmönen diipperi mukana. Me lähdetään sillä tonkimaan noita vedenalaisia kätköjä, mistä me löydetään se kala. Ja tällä pystyy siis, heitetään se tuolla jerkkivavalla tonne veteen ja sitten se kännykästä näkee sen, se on siis kaikuluotain puhelimessa. Me nähdään kaikki pohjan muodot, että onko se kalaa, kova pohja, pehmeä pohja. Kaikki kivet sun muut piirtyy siihen näytölle ja lähdetään kattoo, mitä nähdään. Toivottavasti nähdään jotain. Diipper toi meille pohjasta painoa. Syöpä. Yes! Aika pirun kaunis kaveri. Ei täältä ihan mitään. Heiteltiin siis sit pitkä tovi ennen kuin saatiin yksi alamittainen taimen. Se me tongittiin, meillä oli semmonen diipperi mukana. Siis kannettava kaikuluotain tai heitettävä. Etittiin kala sieltä ja sitten saatiin tongittua se ylös ja siinä tuli eka kertaa semmonen fiilis, että nyt kyllä tää tästä lähtee, kyllä tää vielä lähtee tästä näin. Eli. Nyt kun mietitään, että tää järvi ja nämä aikaisemmat järvet on ollut ihan skeidaa. Meillä on saatu ruokakalaa, paitsi muutamat ahveneet. Niin nyt tosiaan täytyy, Mikalta mä sain mailinä näitä paikkatietoja ja nyt tähän kyseisen järven tonne länsipuolelle, niin siellä löytyisi sitten muutama järvi, mitä pitäisi käydä ronkkimassa. Joo. Ja sitten katsottiin, että meillä kävelyä tulisi. Meidän pitää mennä järven pohjoispäätyyn ja sieltä takas sitten eteläpäätyyn. Vähän vielä etelämässä kuin missä nyt ollaan järven tällä puolella. Siinä tulee semmonen melkein 3 tuntia, ellei 2,5 tuntia matkaa. Tuossa välissä menee niemet melkein kohta, että siinä jää semmonen 50 metriä matkaa. Niin me ajateltiin kokeilla semmoista, että mä uin Rinkan kanssa siitä yli. Jätkät kävelee täältä. No, onneksi vesi on lämmintä kesällä. Ja Sä et itekään usko tota. Tää on jo saatanan kylmää. No, mutta jotain muutoksia meidän tehtävä tää homma anyways, että me ei voida katsoa tää kalatot menoa. Suuri ongelmahan tässä on se, että kaikki ei pysty tuota vesistöä ylittää, että meillä on niin paljon arvokasta kameravehettä sun muuta mukana, että jonkun pitää anyway kiertää toi. vaikka Riika järkevästi saa itsensä kuivaksi ja lämmitä heti päälle, niin ei se pitäisi olla se kummempi kuin normaali sunnuntai-uinti. Selviiks Niko hengissä? Kyllä mä toivon, että se selvii. Se on kuitenkin mun ainut pikkuveli. Jännittääkö se puolesta? Jännittää. Tsemppi. Pysy hengissä. Yritetään. On helpompi se osa. Mä menen tonne rantaan. Joo. Onks lämmintä? Onks lämmintä? No varmaan kun se ei sais puhuttua. Hyvä Niko.
Ei helvetti, kun se on itekin mentävä, ei me jaksa kiertää tuolta. Niko meni, kyllä muutkin pystytään tähän. Meillä on tossa niinku semmosen ehkä 4 tonnia edestä kuvausvarustetta, että Enemmän. toivotaan parasta, sanotaan näin. Urppeiramies on, suosittelen! Onko se viisas, joka tekee ensin vai se, joka tekee perässä? Sade yltyi, ihan märkinä lähdettiin sit leiripaikalle, pistettiin teltta pystyyn, pressut pystyyn rankkasateessa. Se on niinku ehkä oikeesti se niinku paskin kokemus, mitä pystyy vaellukseen kokeen. Kun kaikki kamat on märkiä, sä et saa sitä telttaa oikein kuivana pystyyn. Se on henkisestikin niinku tosi paha paikka, kun väsyttää ja on nälkä ja ei huvittais mikään ja ei varmastikaan huvita siinä vaiheessa märkää telttaa märissä vaatteissa kauheessa vesisateessa. Kaikki kamat litimärkänä. Siinä pitää alkaa melkein rankkasateessa kasaamaan telttaa kello 1-2 yöllä, niin se on ehkä viimeinen asia, mitä ihminen haluaa kokea. Hirveässä sateessa teltta pystyy ja pressut pystyy ja notski tulille. Kohta saadaan nauttia. Piti laittaa maksimit päälle, että pystyy heräämään tosiaan teltasta. Vähän kohta halkoja. Oli kyllä kylmä yö. Tekee hyvää ihmiselle nukkua luonnossa. Matojen ystävä. Kohta päästään näkemään, kun sade lakkaa, että oliks tää vaivan arvosta uida tänne. Muutaman sateisen päivän ja yön jälkeen sää kirkastui hieman ja vaeltajat pääsivät ulos teltasta. Ei mennään nuotio lähteä oikein. Tää on ollut enemmän niinku vaelluksen osalta kokemuksia täällä Vätsärissä kuin kalastuksen osalta. Kaldorbi on ehkä ollut vähän toistepäin. Sieltä se kalastuspuoli on aina onnistunut niin 10 plussana. Mutta täällä on joutunut kyllä kaikkia muuta luonnon kanssa kokemaan semmoista unohtumatonta. Että Tähän asti. nyt on aika kääntää purjeet. Otetaan tästä työvoitto meille. No niin, jes. Hyvä. Me! Mantereen urpaväri toimii. Pieni taimen. Todella kaunis kaveri. Pistetään nopeasti takas kasvamaan. Otetaan lisää. Noin. Ensimmäinen taimen mulle reissu. Sais vähän olla koko ehkä tuplat suurempi. Ruokapula meillä on edelleen, että huomenna joutuu lähteä taas uudelle järvelle vähän katsoa, jos siellä olisi safkakalaa. Taimen täällä on, mutta liian pientä tai tammukkaa. Päivän väri on kyllä selkeästi tämmönen pumu. Ja nyt sitten uutena myös, millä heti Teo nappasi päivän avauskalan, niin nämä Mantereen Urpa Special, meidän niin sanotusti värittämät lipat. Manterehan nää ite on värittänyt, mutta me saatiin päättää millaista me halutaan urpatekstin kanssa. Se oli tämä ja mikä sattuma, että sattuu olemaan vielä päivän väri ihan selkeästi. Kyllä. Me taitaa kiertää tää järvi ja tavoite on, että meillä on ruokakalaa pöydässä. Tää kertoo jotain tässä reissusta. Täällä otetaan selfieitä sen takia, että vähän näkyy sinistä tuolla taivaalla. Sitä ei ole niin pitkä aikaa näkynyt, niin se on ihan semmonen ihme juttu meille. Mä en enää muistanut, miltä sininen väri näytti. Mä muistan. Kyllä tää hyväksi muuttuu. Nyt mennään muuttamaan. Pakko muuttaa.
Kaikki riesi joukolla auttamaan, kun paalilla on hauki. Semmonen droppi tuli. Aina silmä tää proteiinipatukka arvon hengissä, musta tuntuu. Oikeastaan alkaa kuolla nälkää, kun ei saada kalaa niinku kirjaimellisesti. Tää on ihan toivotonta. Sitten Pale huutaa, että silloin harjus kiinni. Oltiin, että ei hemmetti, että se niinku, silloin oikeesti harjus kiinni. Ensimmäinen, no toinen havainto, mutta ensimmäinen niinku ylös saatu. Ja... Reissun odotetuin kala, harjus, vihdoinkin saatiin raavittua täältä Erämaajärvestä. Olisiko tasan 35 senttiä, just yli. Just mitallinen kala ja ei voi muuta sanoa, kun ehkä tää tästä vielä kääntyy. Toivotaan parasta. Tää lähtee pannulle. Saadaan syödä jotain kalaa. Jep. Tosi jees. Harvoin voi noin pienestä olla näin tyytyväinen. Just näin. Alettiin sit viskoa, se löytyi tosi syvältä se harjus. Semmoisesta pienestä järvestä. Saatiinko me 5 harjusta sieltä? Tai 7. 7 itse asiassa saatiin. Muutamat pienimmät päästettiin takas. Mä sain ite niistä 3 ja se kyllä... Siitä tuli hyvä fiilis. Kyllä ehkä tää nyt lähtee tää reissu. On vähän ollut tämmönen hidas lämpenemään tää alku. No niin, käänne on tapahtunut. Johtaja Varsilla löi syvä harjuspaikan, johon sitten kaikki muut tuli perässä sitten ruokkimaan. Ja lopulta saatiinkin 5 harjusta siitä paikasta, että olipa hyvä, että käytiin sen. Nyt Jani halusi kertoa jotain myös. Johtaja Laitinen katsoi kartasta, että hei, toi on hyvänäköinen paikka, mennäänkö tonne? Pienen taivuttelun jälkeen sain pojat lähtemään, jonka jälkeen me saatiin ruokakalat. Eikä näytä nälkää. Päällikkö Rohkimaisen idea tää oli. Ja mä oon vienyt koko porukan Lappia aikana. Päällikkö Rohkimainen nosti eniten kalaa. Että nyt on hyvä fiilis. Vaikka ei ole mitään isomuksia ollut, meillä on 5 ruokakalaa. 5 ruokakalaa! Se on oikeesti se on iso juttu, kun oot 4 päivää maannut sateessa ja 2 päivää semmos helteistä ei kala syö. Nyt kelpaa. Kyllä. Nyt vedetään toivottavasti viimeiset pastat. Onhan meillä kalaa tässäkin ruuassa. On tonnikalaa. Tonnikalaa on sen hyvin tällä reissulla. Viimeiset tonnikalat nyt. Mitäs siinä aamupalaksi? Tässä on harjuskeittoa. Ei mitä tahansa keittoa. Meidän on helkkari hyvää. Tähän on hyvä herätä. Sitten pakataan leiri ja kotimatka alkaa. Pikkuhiljaa autolle päin. Tää vaellus tullaan muistamaan kaikesta muusta kuin kalastuksesta, mutta mä veikkaan, että tää saattaa olla silti mieleenpainuvin vaellus. Terve, terve! Se mikä hienoimpan kokemuksen tästä vaelluksesta ehkä jää mieleen oli se viimeinen päivä, kun lähdettiin talsimaan autolle. Ajateltiin, että vedetään nyt pressun tähän, ollaan vähän aikaa siinä pressualla nelistää. En oo maistanut mitään näin makeita sitten 1,5 viikkoa. Nyt välähtyvää tuossa. Hyvin näkyy tässä videolta lähdössä. Onko tonne vasemmalle? Miksi me teemme tätä? Salamaa iskee koko ajan tosi lähelle, tosi iso jyrähdyksiä. Siihen sitten tosiaan pamahti aivan viereen salama. Toinen salama. 100 metrin sisään todennäköisesti meistä.
Tarinan tässä vaiheessa kallioita vasten pauhaavat salamat palauttivat mieleen kolttasaamelaisten kertomuksen ukosta, sään, sadon ja ukkosen herrasta. Ukon vasara oli alkanut lyödä päätöstahteja vaellukseen. Jokainen osasi lukea nämä nuotit. Millainen olisikaan ukon viimeinen isku Vätsärissä? Kalastuksesta nyt ei jälkipolville jää kerrottavaa, mutta Päätettiin vielä Jani ja Paulin kanssa mennä siihen edelliseen järvelle. Että ei ole Vätsäri meidän ensi vuoden kohde. On tässä jotain ihan omaa taikaa tässä mestassa. Ja ollaan me oikeastaan jo jonkun verran tässä ehti jo vähän suunnitella meidän ensi vuoden kuvioita.